No niin. Siinäpä meillä nyt on Panthomi. Panthon 3 Standard. Tämä on standard versio, niin tähän on professional ja mitä vittuja niitä on muita, mutta tämä on 5 ja 6 saa välillä, mistä nyt sattuu löytämäänkin mihin hinta, mutta 599 siihen hinta ne sulle myypi tätä. Riippuu mistä tilillä. Tämä nyt on Suomesta, että ei tätä mistä vitun Kiinasta ottilautta. Semmonen kamera on siellä. Elikkä sehän teki UHD 2.7, elikkä se taisi olla Ultra HD 2.7 UHD, niin muistaakseni se on Ultra HD nyt virallisilta nimeltään. Tuommoinen pussi, tuolla sitten vararupeilit tuli. Ropeilit, vai mitkä vitut ne on. Tuon kameran suojus. USB-kaapeli ja ohjaan tieten niin. Sitten tuli erilaisia tarroja nuihin. Ja 8 gigan kortti on mukana tässä ja se on tuossa kamera yläpäässä tuossa reijissä kiinni. Tämähän nyt heiluu näin tämä kamera, kun tämä ei ole pielä, mutta sitten kun tämä tulkat tämän pielen, niin se asettuu siihen. Ja ei siinä mitään, se arvos pitää sitten varmaan testivideo. Tuohon tullut sitten puhelinlaite kiinni tuo. Minäpä näen. Tuolla. Siitä näkyy se livekuva. HD:nä näkyy se livekuva siitä ja siitä katsellaan mistä lennette. Ja minä en nyt muista sitä sovellusta. Siinä nyt on joku karttaohjelma. Siinä näkyy nyt kaikkea. Eri tietoja siitä pystyy sitten laittamaan just se videon laadu ja kaikkea niitä sieltä ja blää blää blää. Ja noin. Mulla on tuossa akulatto täytte ja sitten pitää ruveta testailemaan. Mitä se sanoo tämä vehi? Mutta siihen asti, hei hei.